Se ei kauas tarvi niin joten. Tää on muuten VDM sitten, että tää on varovainen. Mä reporttaan nää jätkät sitten heti tän eventin jälkeen. Ne saa permat siitä. Kui? Koska niin VDMs. Ai vittu. Sille kahta eturengas tänne. Ai shit. Se ampuu meitä. Pistä kädet ylössäkin, vitu idiootti. Tuolla takana. Meidän takanakin on yksi tyyppi. Meidän takanakin on yksi tyyppi. No. NL. Meidän oikealla puolellakin oli yksi tyyppi. Sitten sä vois suoraan mennä sitä.